Moi! Tänään meidän teema on asumishistoria. Missä sä olet syntynyt? Missä sä olet asunut sun elämän aikana? Missä sä asut nyt? Milloin sä muutit Suomeen? Ensin kuuntele, kun kerron vähän mun asumishistoriasta. Mä olen syntynyt Suomessa Salossa. Mä asuin mun koko lapsuuden ja nuoruuden Salossa. 19-vuotiaana mä muutin opiskelemaan Tampereelle. Muutin Tampereelle. Tampereella mä asuin 6 vuotta. Mä asuin Tampereella 6 vuotta. Ja kun valmistuin, sain töitä Salosta, niinpä mä muutin Saloon. Mä asuin 7 vuotta Salossa, menin naimisiin ja sain 2 lasta. 2012 me muutettiin Pekingiin, Kiinaan. Mä asuin Pekingissä 4 vuotta ja sitten muutin Shenzheniin. Shenzhenissä me asuttiin noin 1 vuosi ja sitten me muutettiin Taipeihin, Taiwaniin. Taiwanissa mä asuin vähän yli 2 vuotta ja sitten me muutettiin Englantiin, Southamptoniin. Me asuttiin Southamptonissa noin 3 vuotta ja sitten viime keväänä me muutettiin Ruotsiin. Nyt mä olen asunut täällä Västeråsissa, Ruotsissa 1,5 vuotta. Olen asunut 1,5 vuotta Ruotsissa. Katsotaan, muutanko joskus tulevaisuudessa Suomeen. Mutta hei, nyt on sun vuoro. Ensin vähän mieti 2 asiaa. Missä sä olet syntynyt? Mä olen syntynyt tai synnyin. Molemmat on oikein ja ok. Olen syntynyt, synnyin. Missä? Missä? Mä olen syntynyt Salossa, Suomessa. Missä olet syntynyt? Esimerkiksi Tampereella, Helsingissä, Turussa, Rovaniemellä. Missä sä olet syntynyt? Missä sä asut? Missä sä asut? Mä asun nyt Västeråsissa, Ruotsissa. Asun Västeråsissa, Ruotsissa. Mä olen asunut täällä 1,5 vuotta. Olen asunut täällä 1,5 vuotta. Mä asuin Pekingissä 4 vuotta, mutta en asu enää. En asu enää. Olen asunut Pekingissä 4 vuotta, jos se on relevantti juuri nyt, kun me puhumme. Tärkeää juuri nyt. Esimerkiksi minä kerron sinulle, että asuin Pekingissä 4 vuotta. Ai jaa! Mäkin olen asunut Pekingissä. Treenataan tunnilla. Minä vai me? Minä asuin Tampereella 6 vuotta. Minä opiskelin, asuin yksin. Sitten sain perheen ja lapsia ja me muutettiin koko
perhe. Me muutettiin koko perhe. Nyt me asutaan koko perhe Västeråsissa, Ruotsissa. Me asutaan on sama kuin me asumme. Puheessa sanomme usein me asutaan. Milloin sä muutit Suomeen? Muuttaa mihin, minne? Mä muutin Ruotsiin viime keväänä. Mä muutin Ruotsiin viime keväänä. Mä muutin Englannista Ruotsiin. Englannista Ruotsiin. Minä vai me? Minä muutin Tampereelle yksin. Mut me muutettiin Pekingiin, koko perhe. Me muutettiin Pekingiin. Me muutimme Pekingiin. Sama asia, mutta puheessa usein me muutettiin. Kiitos. Nähdään tunnilla ja treenataan lisää.